Nimeni on Hetan Jejanim ja olen yksi Chikwang DevOps-nimin lähisistä oppilaista. Työelämässä vaikutan sovelluskehitysjohtajana. Tämä on Chikwang DevOps-nimin Daily Fragrance of the Lotus Flower-opetus numero 388 kesäkuun 12. päivänä 1993. Tämä on opetus tilan antamisesta itsellesi keskittymällä 100% tähän hetkeen. Ollessasi vaikeassa tai tärkeässä tilanteessa, älä unohda antaa itsellesi tilaa. Tämä tila saa sinut rentoutumaan. Tässä tilassa voit tasapainottaa energiasi sekä selkeyttää itsesi. Tämä tila ei ole ajattelussa, se on ei-ajattelussa, eikä siinä ole mennyttä eikä tulevaa. Tämä tila tarkoittaa juuri nyt, tämä hetki. Keskittyessä 100% tähän hetkeen on se tilan antamista itsellesi. Buddha tässä tilassa suojelee aina ja johtaa oikealle polulle. Ponnistele näkemään Buddha tässä tilassa. Pystyessäsi näkemään Buddhan tässä tilassa, pystyt ylittämään vaikeudet ja tiedät, mitä tehdä tärkeissä elämäntilanteissasi. Samanaikaisesti tiedät, mitä täydellinen rentoutuminen on. Suuri kiitos DevOpsille tästä kauniista opetuksesta.